No niin, se ei ole pitkäkään aika Jyskälästä ja on taas rallireitillä. Kotikisa, Lahti Historikki ja SM. Täällä ajetaan perinteisesti kaksi päivää, mutta tällä kertaa perjantaina ajetaan kaksi pätkää kahteen kertaan. Ensimmäisenä Koukunmaa. Sitten lähdetään reitille ja Koukunmaa. Omien tietojen mukaan vain kaksi viimeistä mutkaa toimi täällä Koukunmaalla. Tässä tulee ensimmäinen, tuossa pisto ja siitä Ojala kaatuu. Vasen loiva kirraa, 6. Vasen helppo. Ja oikea loiva, aukee. Seuraavaksi vanhakunnan Koukunmaan maali, oikee vasen, ja siinä ensimmäisellä kerroksella 0 plus 2 ja toisella kerroksella 1 plus 0, joten kisan paikka. Sitten EK2/4 ja tämä vanha oikee vasen, niin siellä toisella kierroksella tuohon talon seinään. Vanhassa Niemisen paikassa ei viime vuonna ollut yhtään mitään, otin siitä kiikarit, mutta tänä vuonna tuosta pistosta valkoinen leikkaa liikaa ja losajo. Tässä tullaan sitten omaan kuvauspaikkaan, joka oli täysin väärä valinta. Mutka on niin oikeinpäin kallella, että siinä ei vaan voinut ajaa ulos. Ja vielä viimeisenä siitä vähän eteenpäin tämmönen pitkä vasen ja Porsche kaatuu, mutta toki kaatuu vasta tuolla ihan jätössä, että en tiedä mitä siinä oikein kävi. Vasta täällä. Tässä vähän mietteitä pätkistä. Ensimmäisenä Koukunmaa. Se on kyllä hieno pätkä. Se on, niin kuin, on teknistä osuutta ja nopeata osuutta ja nypynylitystä ja vähän kaikenlaista risteystä on ja runkipaikkaakin on pikkusen. Toki niitä runkipaikkoja on otettu jonkun verran pois. Siellä alussa on valtionmerkki vasen, mikä pelasti oman fiiliksen 2014, kun tuli myöskin kiikarit se tuolta Nesterallista silloin, eli Suomen M-rallista. Niin 2014 Suzuki kaatui siinä ja oli muutenkin kiva paikka katsoa, että jos menisin Koukunmaahan, niin ehkä siihen. Koukunmaassa on myös uusi hakku, mitä on tässä pari vuotta odotellut ja taetaan, mutta totta kai siihen tuli huomio. Sen jälkeen on sitten vanha piha vasen ja se tuli sitten risteysmerkillä. Lopussa on vielä maali oikea ja se on ilman merkkiä. EK2 sitten hyvän neulan yhtä osuutta. Alku 2,5 kilometriä oli itselle vieraampaa osuutta. En tiedä onko ihan uutta itselle, mutta ainakin en muistanut sitä ollenkaan. Toisella tieosuudella vanha pudottava vasen, mikä on huomiolla ollut aikaisemmin, niin nyt ei ilman merkkiä. Se saattaa olla mun valinta kyllä perjantai-katselupaikaksi. No niin, sitä ollaan taas ralleissa. Valitsin ykköskierrokselle EK2 viimeisen tien pudottavan vasurin. Viimeksi ilmeisesti ajettu merkillä 2014. En löytänyt mistä onko ajettu sen jälkeen tätä paikkaa, mutta tätä nyt kokeillaan.
Koukunmaalla olisi ollut varmaan varmempia paikkaa tästä tämän pätkän alussa. Vanha paikka, oikea vasen, mutta valitsin nyt tänne. Voi olla, että on liikaa oikeinpäin kallella, että, mutta eiköhän tossa noi hissen pimeät näytä, että mikä tämän paikan juoni on. Sitten ehkä vaihto tokalle johki, jos tää näyttää huonolta. Varat osa pois! No niin, se olisi ensimmäinen EM-historikki kautta Lahti ja SM-ralli rallipäivät takana. Huhhuh, tulihan se sieltä. 5 rallin kiikariputki, se on selätetty. Runkikirous on loppunut. Tai saatu päätökseen. Eskorttinuri. Come on. Joo, mut sitten alkoi SM-luokat. Joo, kyyti kasvoi, mutta niin parani linjakin noilla SM-kuskeilla. Ja sitten se vähän kuuntelee, että jotain tapahtuu siellä aikaisemmassa mutkassa. Hirveä kolahus ja tahko tulee keolla romuna sieltä. Ja
sit alkaa kuule hirveä mäiske. Ihan hirveä meteli, että kunnon voltit ojalla sitten veti. Ja lanssit ja pätkä siirtymäksi. Kaikki potentiaaliset oli tulossa sitten siihen. Mutta eipä tullut. Se on semmoista. Ja sitten onneksi ei sit lähtenyt, olisi aika hyvin kerännytkin, kun kattelin tota aikataulua. Että miten nuo autot oli tuolla sitten EK4:lla eli vikalla pätkällä tänään, niin olisi kerännyt hyvin, mutta onneksi en mennyt, koska sekin meni siirtymäksi. Eli kaksi pätkää S-luokilla ja molemmat siirtymäksi. Että mistäkään johtuu? Onko vaan niin nopeat tiet vai mikä homma? Mutta ei se mitään. Tulin tähän mäkkäriin vetää iltapalaa ja huomenna sitten aamulla avuksen kulmaa kattaa. Vähän sama oma haku. Vaatii kyytiä, vaatii yrkkää kyllä semmoinen hakkuvase. Voi olla liian kyydikäs, mutta siinä on sitten optiona vaihtaa sitten huomiolle, missä oli 2019 ilman huomioa tosin katsomassa, että se on ihan vaihtoehto kyllä. Hyväkin vaihtoehto mennä kattoon. Että siinä on kaksi vaihtoehtoa niin kuin samalla kävelyllä. Niin jos menisin neroskulmaan, niin sieltä ottaisin Silvastin paikalle. Saa nähdä, meneekö siinä tänä vuonna SM-rallista kukaan. Ja sitten tuolla Porvolassa on aika hyvä, missä oli viime vuonna, kun on nyt paalit, niin se on ihan kova, että tänä vuonna saattaa kyllä toimia. EK5:lle ei mun mielestä ole oikein mitään. Tosi nopea pätkä, että siellä voi sattua missä vaan periaatteessa. Joo, jatketaan huomenna.